Hyvää iltaa, hyvät ihmiset. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 vuotta on siitä tasan, kun Tuttu juttumerkkinen ohjelma tuli ekan kerran televisiosta. Ja te ette näe unta, se tulee edelleen. Se vaan jatkuu ja jatkuu. Ja tänään on juontajia ihan mahdoton määrä. Tänään meille juontaa, tervetuloa, näyttelijä Tär Ritva Jalonen! Tänään myöskin juontaa Juha Laitila! On ilo pyyntää tänne seuraavaksi juontamaan tätä ohjelmaa kanssani Esko Roineen! Juontaa myös niin ikään Laitila Satu Porvoo Borgo! Ja sitten meillä pariskuntina on tänään täysin jakautumaton persoona. Tervetuloa, Jope Ruonansuut! Tervetuloa 10-vuotisjuhliin. Tuu sääkin Hiltusen Risto, sä oot ollut alusta asti mukana. Hei tota, nyt pitäis sopii, kun tässä on tämmönen hässäkkä. Täällä on niin paljon juontajia. Kuka oikeesti nyt haluaa teistä juontaa? Sitä mä oon aina halunnut. Rike. Paljonko maksat? Niin, haluatko sä juontaa? Sitä mä oon aina halunnut. Oikein paljon kiitoksia, että olette meidän 10-vuotis tuttu jutussa. Te ootte ollut täällä aika moneen kertaan monet ennenkin. Joo, mäkin oon ollut 2 kertaa. Tervetuloa. Kiitos. Se on... Se on nimittäin aivan täyttä totta, että tänä iltana on sellainen kuplet juoni, että pariskunnat on tehneet toinen toisillensa kysymykset. Ja siellä on Tuttu juttu -historian huikeimpia kysymyksiä tulossa. Jos me nyt tehdään oikeasti joukkue, jos vaikka valitkaa sohva, jos vaikka tulee Satuja juo. Messään hommi. Joo. Kiitos Risto. Kiitos. Nähdään taas 10 vuoden päästä. Joo. Jaaha. Mä oon jotenkin helpottunut, Jope, kun saatiin tämmöistä vähän vakavampi ilmeistä pariskuntaa tänne joukkoomme. Joo, justiinsa. Aivan. Oliko siellä muuta asiaa? Montaks kertaa Eskon joukkue on ollut täällä? Siis mä väitin pitkään, että 2 kertaa, mutta kuulemma tämä on 3. Joo. Niitä olitte meidän juhlalähetyksessä Ruotsin laivalla muun muassa. Ja kyllä näin kävi, joo. Sitten sä olit juontamassa. Joo. Ja sitä ennen kerran ollaan oltu täällä metsästä. Joo, ihan oikeastaan. Mites te olitte myöskin ihan leikkimässä joskus, sitten te olitte jossakin juhlalla? Juontamassa. Juontamassa oot ollut, joo. Joo, ja sitten meillä on muuta oltukaan. Niin. Ollaan 3. kertaa. Tässä meillä on ammattilaiset. Ja no! Esko luki mun ilmeeni, kun mä oikein hölmistyin vielä missä. Mitäs Jope, luuleks sä, että tästä ohjelma tulee tänään? Mitäs tässä? Eipä tässä mitään. Jee, kato, mä oon 4. kertaa täällä. Joo. Onko niin? On. Mä oon ollut pariskuntana, musiikkivieraana ja nyt 2. kertaa jo juontajana. Aivan totta. 4. pukkaa, vaikkei taho. Mutta oli pakko, kun soitit. Yleensä on niin, että arvotaan näillä ruusuilla, että kumpi pareista aloittaa. Mutta mä oon sitä mieltä, nyt kun on juhla söy, niin joo, saatte keskenään ne sopii väline, että kumpi pareista haluaa aloittaa, vaikkei taho. Ihan vain pitkämatkalaiset ensin tietysti. Ammattilaiset että vaikka ensin. Ei se ole ihan kuinka vaan. No niin, pitkä. Tää on pakko arvoa kuitenkin, tästä ei tule muuten mitään. Ehkä tää arvo. Aamulla meillä jahkailla. Näin niin sopuisissa merkeissä arvomme. Onko pakko ottaa vaalea vaikkei taho? Ruusuu. No, missä päin ne on? Täällä lukee, että Satu ja Juha Laitila. Nonni. Moi. Hyvin se lukee Roineen lapuissa tonni, kun sovi. Mitä täällä on muuten? Esko ja Juha Laitila. Hyvä. Voitte ottaa vaikka nämä... Täällä on kyllä pommakki. Pommakkilasit mukaan ja me lähdetään teidän kanssa ekaksi kokeilemaan. Ja niin kuin sanottu, he ovat tehneet kysymykset tälle pariskunnalle ja sitten taas Ritva ja Esko on tehneet kysymykset heille. Ja tässä on kaikkea muuta pientäkin kivaa. Se mua vähän pelottaa. Joo. Saa nähdä, miten tämä ensimmäinen pilottijakso Tuttu jutussa nyt lähtee pyörimään. Olkaa hyvät, mennään tänne. Snackar du svenska och du är från Porga? Lite. Lite, ja.
Mutta kans oli fortsätta på finska. Joo, det det ska vi göra. Peukaloa pöytään. Aloitetaan peukalohommilla, koska tuttu jutun historiassa ekan kerran valokuvat oli niin uskomattomia, niitä ei kehtaa yleisölle edes näyttää. Hyvä. Onko Juha kuulolla? Peukku pöydälle, mitä näistä sanoista on Satu mieltä? Mitä mieltä on Satu? Kylmät väreet. Cold vibrations. Vanhojen asioiden muistelu. Liehittely. Vaaleanpunaiset pikkupöksyt. Juha. Uteliaisuus. Selvä. Sitten mitä mieltä Juha? Ole hyvä, Jorma Ruonansuu. Jaa, mitä mieltä Juha on sitten pitkästä matkasta? Ei kiinnosta näin. Kommellukset. Jaha. Kiropraktikot. Pieni nalkutus. En usko. Veroehdotus. Tom mä uskon. Voi vitsi. Anna Joppe kukko. Nyt muuta pitäisi saada Kinnasi rekordkirja paikalle. Maailman ensimmäinen mies, joka tykkää pienestä nalkutuksesta. Niin, mä arvan sen. Niin, mutta itse nalkutan silloin kyllä. Niin, joo, joo, joo. Selvä. Ja jatketaan täältä. Ja muistutan. Nämä kysymykset ovat Ritva Jalosen ja Esko Roineen nerokkaasta päästä. No en tiedä, niin. En tiedä kummasta päästä. Vetääkö anteeksi, Juha päin sinua nenästä, höplästä vai muuten vaan? Höplästä. Höplästä. Mm. Höplää. Niin, tuota, vedätkö Satua A nenästä, B höplästä vai muuten vaan? Nenästä, höplästä niin, vai muuten vaan? Vaan niin. Joo, on tosiaan nerokkaita päästä kyllä. Muuten vaan. Höplä, höplä, höplä olisi ollut. Höplä olisi ollut. No. Olepas rehellinen. Niin. No niin, jos Satu olisi kukka, niin olisikohan hää tuota noin niin, eikö sä tiedä? Hyvä sintti, joku muu sintti, ei sentä. Krookus vai tulppaani? Siis hyvä sintti, krookus vai tulppaani vai Reijo Salminen? Kuka? Reijo Salminen. Aika todella vähän. Reijo Salminen. Reijo Salminen, aika todella. Siis hyvä sintti, krookus vai tulppaani vai Reijo Salminen? Hyvä sintti. Oisitko sä Juhan mielestä hyvä sintti, krookus vai tulppaani? No mä arvaan. Voin kuvitella, mitä se vastaa. Joo, hän sanoi aluksi, että kädet on Eesa on käden, mutta jalat on niin kuin Jorinin juuret. Joo. Mutta Juhan mielestä. Hyösintti. Sä Hessu ei tiedä, minkä näköinen on krookus. Joo, joo. Siellä oli vähän ilmassa, että pikkusen on Reijo Salmistakin olisi, mutta siis hyösinttihän. Selvä. Kohtaako Juha aamuvessassa? Tämä on Eskon tekemä kysymys. Aivan. Eikö se ole Esko sun? On. Mä en tunnu sitä. Kohtaako Juha aamu WC:ssä eläinkunnan edustajista? Mustekalan, pyyttonin vai varpusparven? Mustekala, pyytton vai varpusparvi? Epäilen pyyttonia. Eenit pyytton. Nei. Tuota. Kohtaatko aamu WC:ssä eläinkunnan edustajista? Mustekalan, pyyttoni vai varpusparvet? Ai, ja ai, nyt ai, älä ai sano, että Reijo Salmisen. En sano enää tuohon Reijo. Mä olisin sinne voinut sanoa Reijo Salmisen. Lapinlahden linnut olisi yksi vaihtoehto. Siis tosiaan, mustekala, pyyttoni vai varpusparvi? Mikä näistä niinku... Kyllä se pyyttoni ja huutaa. Silloin kun sä oikein innostut lyömään tuota Satua, niin lyötkö nyrkillä, kämmenellä vai ällikällä? Ällikällä. Ällikällä, no, joo. Lyötkö Juha sinut tai sinua kämmenellä, nyrkillä vai ällikällä? Ällikällä. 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 Painaako Juha sinun mielestäsi tosi paljon, tuskin mitään tai siitä välistä? Siitä välistä. Jaa, painatko sinä, Juha, Sadun mielestä niin kuin tosi paljon, tuskin mitään, vaiko siitä välistä? Tämä nyt voi tulkita tietenkin, mutta... Pitäisi olla tulkitsemaan. Niin. Eikö täällä tulkitsijat erikseen? No siitä välistä tulkitsi sitten. Siitä välistä minä tulkitsen. Jaa.
mennään tekemään Juhan kanssa tänne pieni juoni. Satu, mene vaan sinne stakelle. Juha tekee täällä pienen loistavan Andre-esityksen. Näyttelijä Juha Laitila. Sun pitäis... Ohjaaja Timo Koivu. No terve, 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 terve. Sun pitäis tolle sun vaimolle nyt näyttää kykysi, miten sä esittäisit hälle ilman sanoja, ele kielellä, papin, pastorin, joka vihkii juuri pariskuntaa. Hyvät naiset ja herrat, tänä iltana Juha Laitila! Lankaa neulan silmää. Arvaa vaan, Satu, mitä tuossa tapahtuu. Kuuletko sä, Satu, mua? Joo, kuulen. Ah, mitä sä esittää? No ilmi selvästi vihki jonkun pariskunnan. No kyllä, kyllä. Loistavaa. Mennään takaisin paikalle. Mutta nyt käännymme tänne yleisökysyjän puoleen. Sieltä löytyy. Kuka olet ja mistä? Anni Ketola, Tuusulan eläkkeensaajista. Tervetuloa. Kiitos. Ja olepa hyvä. Mikä on mieluisen muuttolintu teille? Kottarainen, peippo, päästäräkki vai pääskynen? Vai Reijo Salminen puuttu tuosta? Saanko mä vastata? Joo. Pääskynen. Pääskynen, onko niin? Se tietää kesää aina. Niin. Varpusparvikin puuttu tuosta. Västäräkistähän olisi vähän sen. Pääskystä ei päiväkeen. Niin, ja peipposesta on periaatteessa pitkä aika. Joo. Mikä syksy oli? Kottaraisesta kohtalaisen kauan. Kottaraisesta kohtalaisen kauan. Kohtuullisesti. Niin. Kyllä se on, kyllä se on ei päivää. Pääskynen. Päivää, kyllä. Niin. Sitten minä puhun erotiikkaa, niin? No anna mennä vaan. Oikein erottinen kysymys. Oppiiko vanha koira uusia temppuja, vaikkei tahoa? Siis tämä oli kysymys nyt, eikä toteamus. Ja nyt sä kysyt kahden koiran omistajalta. Että... Niinpä. Kyllä. Kyllä ja ei. Siis, onks nyt mun mielipiteestä kyse? Sun mielipide, joo. Ettei Jopen, ei. Ettei vaan sinusta olisi kyse. Saattaa olla vähän niin. Oppi. Kerro vielä kaulapalta tyyppi. Mielellään sisäänpäin. Sisäänpäin kääntyvä kaulapalta. Mm. Okay. Selvä. Erotiikka-aiheinen kysymys. Ja kysymys kuului, oppiiko vanha koira vielä uusia temppuja? Ehdottomasti. Se on totta. Me tehtiin pohjatyötä teidän kohdalta, niin teidän naapuri kertoo, että iltasella teiltä kuuluu aina Juha, koppiin Juha. Aika usein. Ja sitten ystävämme Risto Hiltunen kaikkien näiden 10 vuoden jälkeen kysyy. Olin tässä ulkomaan matkalla ja ajaessani Helsingistä Tamperetta kohti avasin autoradio ja sieltä soi. Näin suomalaisen kulttuurin päivänä, että palaamme kysymyssarjaamme tästä kappaleesta. Oliko mummo jo silloin, kun vaari hukkui? Niin, myrskyönä vaari hukkui. Kumpi haluaa vastata? Niin. Ota sieltä vaikka ekaksi. No mitenkä on, Juha? Olihan se. No, Juha on sitä mieltä, että olihan se. Niin, onhan se sitä mieltä. Aha, se niinkin jaha. Niin. Niin, miten se on, Satu? Myrskyinen vaari hukkui meren mustan aaltoihin. Tuonen käki jossain kukkui ja mummo kyyneliin. Eli oliko mummo jo silloin, kun vaari hukkui? Vai oliko se nuorta lempeä? Minä kyllä epäilen, että mummo olisi ollut mummo. Muuten vaari ei olisi ollut vaari, kun se hukkuu. Ja mummo oli mummo silloin. Naisen logiikka. Kyllä, kyllä. Se oli naisen agogiikka. Sitten. Juha on valinnut näistä aina jomman kumman. Näytellä, ohjata. Näytellä. Mieto, terävä. Mieto. Yläosa, alaosa. Yläosa. Kirje, soitto. Soitto. Kirjava, yksivärinen. Kirjava. Kaikki oikein. Hyvä. Pyytää suostua. Suostua. Sulho, aviomies. Aviomies. Puhe, kirjoitus. Kirjoitus. Pettää, jättää.
Jättää. Remontti. Suursiivous. Remontti. Kaikki vain. Kymmenen. Tuplaruusut. Loistavaa. Loistavaa. Tuplaruusut. Anna Jope kaksi ruusua. Annan. Sitten otetaan kuulokkeet pois ja viedään nämä naispuoliset vieraamme tekemään tehtävää. Ja Esko ja Juha piiloon. Näin. Näin ollaan päästy kiihkeään vaiheeseen tässä ohjelmassa. Elikkä piirustustehtävä. Risto Hiltunen, sulla on paperi edessä. Mitä tässä nyt piti piirtää? Joo. On piirrettävä karikatyyri Timo Koivusalosta. Hän tekee sen itse, ei voi tehdä enää karikatyyri. Niin. Piirtäkää se, jos satutte tuntemaan semmoisen hunsvotin. Kato. Se onks siis Pekkolakki? Sitä mä yritin. Katsotaan. No selvästi taiteilija, kun alkaa oikein. Niin kuin. Mä ihan vaivaudun, kun te naiset kattoo mua sillai. Hei, kiitoksia Frouville. Voitte mennä sohvalle ja otetaan herrasmiehet sisään. Saanko mäkin? Paikko. Näin mä. Hei. Juha Laitila, Esko Roine ja Juha Laitila. Juha Laitila ja Esko Roine. Siinä on kuulemma piirretty minusta karikatyyri, tyyriksi tuli. Eli minkä niistä on piirtänyt Satu, minkä Ritva, minkä Jope? Piirustuksen jobettaja. Hoho. Mä tiedän, kuinka kauniina te näette mun kukkakepin hennon vartalon. Sä veikkaat, että tää oli Saaga. Joo, no kun mä epäilen, että sitä myös Ritvan tekemäksi, mutta te voitte ottaa sen, jos ei, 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 otetaan molemmat samat kohdat. Ei nyt riidellä tämmöisestä asiasta. Yksi maalaus sinne, että ole hyvä. Mä otankin ton. No, älä muuta. No en muuta. Tää olisi ollut Sadun ja tää on Ritvan. Aivan, joo, joo. Mut miksi ei tää pekkoslovakkialainen malli kiinnostanut teitä? Ei todella. Mennään sohvalle. Oli aika reilu nyt vaihto vielä, että saat ottaa saman tien. Niin. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Seitsemän. Seitsemän. Se on tässä ohjelmassa on tapana ollut aina kysyä, että arvakkaas montako ruusua saatte tässä ohjelmassa. Nyt on korkea aika arvata. Arvakkaas. Nyt se on se hetki. No mä sanoisin, että se 11 paikkeen se on. Heiluu. Nimittäin te voitte vielä arvata, koska te voitte vielä yhden ruusun tänään saada. 7+1 paljon se on. 12. Ei ole pakko sanoa, jos ei taho. Lukitsetteko vastauksen? Okay. Lukitsetteko vastauksen? 8 vai 7, kumpi teille tulee lopullisesti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 9, 10, 11. Täällä on jo 11, mitä mä puhun? Eli 11 tai 12. Sä oot nyt Timo vähän sekaisin. Eli 11 vai 12, kumpaa veikkaatte? Tää on ihan vakava kysymys, tää ei ollenkaan mitään huumoriohjelmaa. Mikä se on viimeinen tehtävä? Ei kerrota. Jos ei taho. Niin. Koittakaa päättää. No 12. Okei. Okay. Kysytään teiltäkin sitten vasta tässä kohtaa. Joo, se on parempi. Menee niin kuin reippaasti mukavasti. Päästään lähemmäksi. Hei, olisiko sinä niin reilu, että spiikkaisit meidän solistivieraan sisään, joka onkin 10 vuoden kunniaksi? Hää on Räni. Tervetuloa, Dani. Tuli nainen kaunis muukalainen,
Jätin kaiken ja sen vaihdoin tiehen. Olen ehkä vanki, mutta vapaaehtoinen. Mitä toivoo pyytää hän, minä täytän sen. On tämä mulle rakkautta, nautin siitä vaikka ei se riitä niin paljon mä saan. Vei koko miehen, tuli nainen kaunis muukalainen. Jätin kaiken ja sen vaihdoin tiehen. Hänen kauttaan tunnen, elän elämää. Vapautta kaipaa en tämän enempää. Tuo joka leikki uskallettu tyydytystä, suurta täyttymystä mä kaiken sen saa. Vei koko miehen, tuli nainen kaunis muukalainen. Jätin kaiken ja sen vaihdon tiehen. Löysin tunteen kielletyn kielen. Uudet oudot kahlitun mieleen. Vei koko miehen, tuli nainen kaunis muukalainen. Jätin kaiken ja sen vaihdon tiehen. Ah! Terve! Terve! Morjens! Morjens! Näin saimme ison D:n meidän 10-vuotisjuhlaohjelmaan. Sä oot aina silloin tällöin käynyt täällä muutaman kerran vuosien varrella. Ja joka kerta mulla on tullut mieleen, että jotain pitäisi keksiä semmoista fanfaarin omasta. Nyt mä päätin, että se voisi olla King Kongi. Tervetuloa, Danny. Ootteko te tuttuja keikoilta? Ei ole ikinä ennen näin. Hän muuten on, hän on miellyttävän tuntunut. Hän on Soolo ry:n viimeinen jäsen. Minusta tuo Joni on ollut aina mukava mies. Kyllä, joo. Ei siinä mitään, Tapani kanssa istu siinä vaan. No olkaas nyt, Mattia. Hei, mulla on yksi kysymys. Oletko ikinä miettinyt semmoista asiaa, että kun sä aloitit silloin joskus 60-luvun, mitä se oli loppupuolta, minä muistin siellä. Viime vuosituhannella. No joo, siellä kuitenkin. Joo, viime vuosituhannella. Niin montakohan kilometriä olet mahtanut mennä keikkareissuja autolla? No. Laskepa nyt tarkalleen kaikki tämä Tampere tähän vielä. Tampere mukaan. Joo, no, autolla oli 2,5 miljoonaa, sitten 1,5 vuotta laivassa ja 1,5 vuotta lentokoneessa. Eli yhteensä mä lasken, että 7 vuotta mä oon ollut matkalla. Että 7 miljardia kilometriä. Ei ihan päivässä. Niin paljon päivässä. Niin joo, mutta seitsemän vuotta istunut niin kuin joko laivassa, lentokoneessa tai ihan, onko laskenut oikeasti noin tarvitsen? Olen laskenut, kun on ollut pakko laskea. Ja sen jälkeen vielä pitäisi laulattaa, kun pääsee, niin kuin nyt pitäisi olla vielä laulufiilis, että jamma. Niin laulaa vaikka ei taho. No, tämä on just siellä sanonut ihan vielä, että sanat suus, niin on kuullut. Niin mä oon kuullut huhuja, että sä harrastat imitointia. Kyllä. Tuossa on pitänyt minun kysyä. Miksi nää aina tuommoiset? Hei, Jope, mulla on idea. Hei, oota. No. Jope, kysy siitä imitoinnista. Kiitottakaa iisisti, tää ei oo mikään bailuusi. Loistava, Aira Samuli. Aivan selvä. Jaa, on täällä joo. Täällä on Tiila Tarveeri, joo. Oikein. Kyllä, joo. Kyllä. Mutta Danitaatio. Pystyks vetää Daniä? Se on niin kato huonossa kunnossa oleva mies, että ei siitä tule mitään. Ei pysty imitoimaan. Se voi olla joku tämmöinen esimerkiksi, että kun tuli eräs kenraali tuli maantiellä autolla. Joo. Ja poliisi pysäytti sanoi, että herra kenraali, että te ajatte ylinopeus, että onko ennen sakotettu. Nuori mies, minua ei ole koskaan rangaistu. Minua on vain palkittu. Aivan. Aika paha. Kyllä.
Se on, sulla on sellainen meininki, että sä oot tien päällä 7 vuoden ajamisen jälkeen edelleen. Ja uutta levyä on kainalot täynnä, niinkö? No, Kassu Halosta. Joo, luen kiitos, olen saanut Halosta. Joo, Halosta kainalosta. No, näin pääsi käymään, että hetken kuluttua Dani taikka Eeva Kuskoski Vikatmaa, tai en tiedä, kenen äänellä hän vielä ollaan, mutta... Ei noista imitaattorista tiedä. Niistä tiedä. Niin. Hyvät naiset ja herrat, Dani. Näin. Tällä tavalla. Se oli iso deja. Tuossa oli niin tommonen hidas ja hiljainen tempo, että ihan unohti kertoa, että Danillä on juhlavuosi meneillään. Herra täyttää pyöreitä ja se on koko vuoden painaa on the road ja tällaista. D-vitamiinia kansalle, mutta Jorma Ruonansuu, peukaloa niin. Pöytään, tai siis... Eihän minä paa peukaloa niin. Pöytään. He laittavat. No niin. Mitenkä olisi tuota niin sitten? Podaus. Onks tää nyt mun? Joo, joo, sun. Poraus. Poraus? Se oli murtseella. No, nolotilanteet. Jaaha. Puuton tuntra. Jaaha. Ihmisviline. Pepulle taputtelu. No, siepiä tykkäät siinä. Joo. Selvä. Selvä. Sitten täältä Eskon mielestä nämä sanat. Peukku ylös alas. Tötterökampaus. Sullahan on justiin sellainen. Hygienian pettäminen. Venäläiset romanssit. Äreä snapsi. Mm-hmm. Hyvän maun rikkominen. Pois se meistä. Jee! Montako oli? Loistava kaudu. Kuulepa nyt sitten. Peseekö Esko aamutoimien yhteydessä ensin kasvot vaiko hampaat? Vai peseekö kumpiakaan ikinä? Ikeniä. Jos noista pitää valita, niin kasvot. Aha. Paini. Mm-hmm. Muistutan taas arvoisaa yleisöämme kuin myös teistä, että nämä on teidän leikkitoverien tekemiä kysymyksiä nyt sitten. Hyi kauhean. Ja täältä pesee Härt Vettas. Pesetkö aamutoimien yhteydessä ensin kasvot vai hampaat? Tämä oli aika kiltti aloitus. Kasvot. Joo. Kerropas toi Ritva, kun te olette juhla-ateriaa syömässä, nautitte oikein menemään herkkuruokaa. Syökö Ritva parhaan palan ensin, hotkasee, vai siinä aterian keskivaiheella, vai säästääkö se ihan viimitteeksi siinä? Kyllä se säästää sen loppuun. Et se on ihan siinä? Joo, sinne ihan finaali. Odottelee ja kunnes sä niinku haarukalla sieltä nappaat. Kyllä, sen. Joo. Selvä. Yleensä näin. Joo. Syödessänne juhla-ateriaa, syötkö sinä parhaan palan ensin? Vaiko sinne ruokailun puolessa välise, vaiko lopuusa? Lopuusa. Nyt jos se valehtelee, niin saa turpaa. Mäkin syön sen ruoan aina sinne lopuksi. No niin. Sitten antaessanne esitykselle suosion osoitukset. Taputtaako Esko? Vasen käsi tai oikea käsi alla, vaiko sillä on kädet pystyssä näin? Onko se näin vai pystyssä vai mites? Elikkä oikea käsi päällä. Niin. Joo. Anna uploadit. Kuinka sanat uploadit? Anna uploadit vaikka Danille. Taputa ihan uploadin. Selvä. Siellä kysyttiin, että onko sulla oikea käsi päällä, vasen käsi päällä vai pystyssä. Ja sulla oli pystyssä. Näin oli näin. Niin olet. Sä yleensä. Joo, kyllä. Valitseeko Ritva aamiaiseksi 3, 5 vai 8 minuutin kananmunan? 3, 5 vai 8 minuutin? Ja säästääkö hän keltuaisen viimeiseksi? Joo, kun ei se koskaan sellaista syö, niin mitä hän tuot 3? Onko niin? Joo, sanotaanko. Niin, valitsetko aamiaiseksi 3, 5 vai 8 minuutin, niin korostan sanaa kananmunan. Minä nyt on tarkkana tämän kysymyksen kanssa. Sanopas uudelleen. Valitsetko aamiaiseksi 3, 5 vai 8 minuutin munan, korostan sanaa kanan? Jos pitää aamu... 3. Yeah. No. Sopiessanne tapaamisaikaa. Valitseeko Esko mieluiten kelloajaksi tasan, varttia yli vaikka puolelta?
tasan. Tasan. Hän on hyvin tasainen mies. Toivotaan näin. Joo. Jaha, jaha. Kun sä teet treffejä, tapaamisaikaa yleisesti ottaa, niin valitsitko sä tapaamisajaksi? Kellon ajaksi tasan, varttia yli vai puolelta? Tasan. No nyt kun täällä ollaan tämmöisessä vaiheessa, niin eikö se ole kiva aina näyttelijä viedä tekemään panttomiimiä? Mä todella vihaan panttomiimiä. Just siksi. Eikö Roine? Elikkä sun tehtävä on olla kuvataiteilija, joka piirtää alaston mallia. Miten sä teet, kun edes sutin hän? Niin. Esko Roine! Voit Ritva arvailla heti, kun näyttää järkevältä. Mm, kyllä se jotain piirrustelee siinä kovasti. Mitä se piirtää? Naista. Ja alaston. Oikein! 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 Kyllä. Siinä joutui suti koville. Ja väittäisin, että tämä oli nyt oikeastaan jo laveeraus. Joo. Nyt hänellä rupeaa olemaan sutina. Joo. Loistavasti. Ilman muuta. Sieltä. Ja tänään jälkeen käännymme tänne ja kysymme, kuka olet ja mistä? Anneli Valkonen Tampereelta. Terve Manchesterin likka. Kysyppä jotakin. Entä jos Pyhä Pietari ilmoittaa viimeisellä tuomiolla heti kättelyssä vain toisen teistä mahtuvan taivaallisen kiintiön, uhraudutko kumppanisi eteen autuen mielin? Aika kiperä kysymys. Tuttu juttu, 10-vuotiskysymys. Ja nyt oli vaikea, mitä on ikinä ollut. Ja minulle tulee näin hankala. No kyllä. Totta kai mä uhraudun. Sä uhraudusit. Kyllä, kyllä, koska mä oon kuullut, että ei siellä välttämättä niin siellä alhaallakaan niin kamalaa ole. Sä oot tottunut kuumiin oloihin. Olen. Aivan. Olen. Siellä te toisitte sinä, Vincent van Gogh ja muutamat muut. Joo, maalit. Aivan. Mutta sä uhrautuisit. Kyllä, kyllä. Aika kaunista. Joo. Ritva kuuli kysymyksen. Joo. Mitä Esko vastasi? Kyllä. Kyllä, kyllä. Kyllä, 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 kyllä. Jaha. Jos teiltä nyt kysyttäisiin viikkokertoja, niin uskotko, että Esko liioittelisi? Viikkokertoja niin kuin täikä täikä duu. Ei. Ei liioittelisi. Ei. Kato poikaa. Juu, erottinen kysymys, aihevalinta. Jos teiltä nyt kysyttäisiin viikkokertoja, eli kuinka useasti viikossa, niin liioittelisitko sä, kun sä vastaisit? Me ei kysytä, että montako kertaa, mutta jos sulta kysyttäisiin, liioittelisitko? Mitä tähän sanoi Ritva? Ei, kyllä mä oon rehellinen. Niin. Ja vakavalla naamalla. Joo. Mitä sitä liioittelemaan? Mitä sitä nyt? Mitä sitä nyt? Mitä niitä nyt? Mitä se? Montako päivää viikossa on? Niin. Eihän niitä ole niitä kuin 12. On sitä 7. Teillä on 12 päivää viikossa. Meillä ei ole. Anteeksi. No niin. Te molemmat laulatte upeasti näyttämöllä. Kysyisin hänen piruuttaan, että kumpi teidän mielestäni on tärkeämpää näyttelijälle? Rytmitaju, siis hyvä rytmitaju vai upea lauluääni? Niin. Kumpi vastaa? Otetaan täältä, kun sä oot siinä niin valmiina vastaamaan. Kyllä se rytmitaju on. Et se on niinku ehdottomasti. Rytmitaju on ehdottomasti. Mutta se on muutenkin kaikissa taimauksissa, kun tullaan ja mennään. Just kaikessa tässä. Aivan juuri tajuta niin kuin tekstirytmi myös. Ja varsinkin huumorin ja komiikan tekemisessä rytmi on tärkeä. Terveisiä vaan pojille kanssa. Se on myöskin studio-ohjaajan hommissa. Jari Pekkinen meidän studio-ohjaajan. Se vetää aina rytmipoleron, kun kaikuu taas. Joo. Rytmi. Kyllä. Niin. Kuulitko sinä kysymyksen? Kuulin. Mitenpä se olisi? Näyttelijälle sanoisin, että rytmitaju. Kyllä. Eli te saatte teatterilääkäriltä vapaapäiviä sairaslomaa, jos teillä on rytmihäiriöitä. Kyllä. Aivan, aivan. Kaivas Jope tää tämmönen klappu. Jaa, mä vai? Juu. Ai lappu vai? Jaa, ai kaivas vai? Jaa, nyt vai?
Ai, okay. Jos haluut. Jos tahoo. Niin, jos tahoo. Miten kysyks? Reijo Salminen sekoilee tai? No, Eila Rone, turpa kiinni. Kiitos. Joo. No niin. Lähenks mie? Joo. Mihin mie lähe? Kotiin? Ei kun joo. No niin, se siitä. Aamiainen vaan lounas. Onks tää nyt Esko? Esko on täyttänyt nämä juu. Joo. Sun pitää arvata, mitä niin. Hän on ruksinut. Just. Lounas. Mm-hmm. Pikkuherra, iso pomo. Iso pomo. Orvokki, pelargunia. Orvokki. Litteä, pyöreä. Pyöreä. Vaaka, pysty. Pysty. Yks väärin. Nyt se kato otti sen pystyn sitten. No niin. Kun ekaks aplodikädet oli vaakahällä, mutta nyt niin. Kato pysty tuli heti. No mä ajattelin, että se nyt vetäis sitä linjaa. Ei pysty. Vaheliosti vedetty kyllä muu. Ritva on valinnut näistä. Isäntä vai vieras? Isäntä. Etsiä, löytää. Löytää. Muna, kana. Kana. Seteli, kolikko. Seteli. Kämmen, rysty. Kämmen. Ainoastaan se pystyvaaka meni, muuten täydellinen vastaus. Mahtavasti. Loistavaa. Ja ilon ollessa ylimmillään viemme herrat tekemään pientä puuhastelua ja naisväki piiloon. Nyt se on niin, että 10-vuotisjuhlakakku pitää tehdä, eli vanha kunnon kakunteko juttu, piece of cake. Koristelkaa kaunis juhlakakku siitä. Ja nyt kun tilanne on näin, Esko, teillä on 10 ruusua. Te voitte tästä saada yhden, ihan sama tilanne kuin heillä. Saatteko te vai ettekö saa? Nyt jännää. Kumman sä veikkaat, että teidän lopputulos on? Ai joo, kato. Siis nyt täytyy ruveta sitä veikkaamaan. Sun pitää veikata sen, 10 vai 11? Niin... Vähän kuin jope leikkaa työkalu. Kyllä se tälläkin halkee. Lusikka. 10 vai 11? Kyllä se 11 jää. 11 veikkaa tulee. Selvä. Tervepä tosissaan terve. Tervepä erittäin tosissaan terve. Tosissaan tässä on tällaista vähän kakkuhommaa. Rakentaja Ranne. Täräytinpäs tossa yhden Eiffeltornin pysteestä tulin tekemään tän kaku. Aamulla meni ja illalla tulin pois. Joo. Minä olen paakari pullan vääntäjä. Leivonnaisia. Se on muuten tuttu juttu historiassa todettu, että naiset menee tuohon samaan vipuun aina. Jos on 3 työtä ja yhdessä on sydän, niin kaikki ajattelee, että toi on minun rakkaani tekemä. Joo. Se on vain minulle. Ja näin kondiittorimestarien uskomattomat luomukset ovat saaneet kohokohtansa ja kliimaksi alkaa olla juuri lähellä. Ja Esko Roine veikkasi, että tästä tulee ruusu. Katsotaan. Okay. Voitte mennä jännittämään sohvalle, kun me maistetaan näitä kakkuja. Okei, okay, lähdetään. Frouat sisään. Kyllä, niin jännittää. Tuolla mun kultani aina yhä tuolla. Tänne päin. Tänne päin. Elikkä tuttu juttu, Soun 10-vuotiskakku on nyt siinä. Ja nyt pitäisi arvata, minkä niistä on tehnyt Esko Roine, Eskis Roinahdus, minkä on tehnyt Juha Laitila, Juhis Laitis vai ja mikä on Jope Ruonansuu, Jopis Ruonis. Jaha, saako näitä katsoa vähän? Niitä maistaa ei saa. Eikö? Ei. Ei. Lähdetään siitä, että ei. Tää on Esko. Joo, totta kai, kun on sydämen kuva, niin se on mun rakkaani. Mitä sä leikkaat? No mä haluan samaa. Mä arvasin, että mä sanon. Aina ne menee tähän samaan. Voi. Mutta sä olit kyllä oikeassa. Voi että. Tämä nimittäin olisi ollut sinun rakkaasi tekemä kakku hieno. Miksi on aina niin hauskaa lyödä jotakin kakkunaamaan? Pidätkö nyt tehdä kakkuhuumoria? Tehdä. Okei. Okay. This is humor. Joo. No. Vini. Lyönny. Huumoria. Oi pahus. Oot sä hyvä poika. Kyllä huumori on kivaa. Mennään sohvalle. Tämä kakutus on muotia jopa politiikassa nykyään, kuulkaa. Aivan.
Ja ohjelman lopussa Jope Ruonansuu saa kinuskikuorutuksen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Otinko? Otinko sä soitin ne, mitkä oli siellä reservissä? Ihan rauhassa, ota vaan! Ei, hyvä yleisö, kun huomattu. Väliäkö se nyt, mitkä, jos Jope haluaa ottaa noin, kun ota ihan ne, kun mitkä haluaa. No niin, tolla tyylillä yksi on toinen voittaa. Elikkä hei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja äskeisestä sydänkakun arvauksesta 1. Joo. 8 ja sulla on? Täällä on 4. Elikkä 11. Ja sä arvosit 11. 8 ja 4, 12. Niin, on 8 ja 4. Hiljaa. Ainakin ennen vanha on. Eli täällä on 12, niinkö? Kyllä. Joo. No laske itse. Yks, kun mähän taho. 2, 3, 4. Et tahtonut näköjään koulussakaan. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja sä arvasit 11, ette saa lisäruusua. Oliks teilläkin 12? 11. Teillä oli 11. Ja me arvattiin 12, me arvattiin Eskon ruusut. No siinä tapauksessa. Kyllä, hei. Joo. Oliks kuullut tasapeli? Kuuluu niille. Ehdottomasti. Joo, ehdottomasti, kyllä. Joo. Jos ne on meidän ruusut arvannut. Niin. Nyt on niin, että teillä on tosiaan yksi ruusu enemmän. Niin. Ja te saatte päättää, yritättekö te mennä loppuun saakka, yrittää ulkomaan matkaa, joka on Kakkusaari. Vai pidättekö kylpylän, joka on aivan loistava paagelsiparatiisi? Minä loppuun asti, kun kerran tultiin. Oi herranen. Herranen aika. Näin. Ja tähätä teille, varokaa, niissä voi olla vähän kermavahtoa. Mistä se voi Timo johtua, se kermavahto? En mä ymmärrä. Onko sä yhtään ajatellut? Ja tähätä. Pääsette kylpemään. Uskomattomat saldot, vaikka teet toisille ne kysymyksiä, niin 12-11 jatkoajalla vielä. Paljon kiitoksia. Näin. Ja tässä välillä, kun he miettivät kakkuaiheista lopputehtävää, me kuuntelemme Dania. Yeah. Jyrkkä suora vuoren rinne, polku spiraalina kohoaa. Minne taival jatkuu sinne, aamun ensi puna kajastaa. Pieni hetki tasannetta, loivaa lepokun paretta. Taas vie nousuun, polku kulkiaa. Suuri vuori elämämme on. Ja spiraalina tiemme kiertyy ilta hämärään. Käy matkaa nuori, niin kuin varsa levoton. Ei paina vielä askel, on vain jano elämään. Taivaan sinen laki heijastuu, uupu askelilta tummu nousee kuu. Ei polun päätä näy, yöhön matka käy. Kuin suuri vuori elämämme on. Laakso kaukana jo alla. Sitä usva pilvi verhoaa. Vielä matkaa kulkijalla, kuivaa suuta polttaa karumaa. Kivisiä penkereitä, jyrkänteitä kielekkeitä. Mutka johtaa uuden mutkan taas. Kuin suuri vuori elämän. Ja spiraalina tiemme kiertyy ilta hämärään. Käy matka nuori, niin kuin varsa levoton. Ei paina vielä askel, on vain jano elämään.
kaikki heijastuu. Uupu askelilta tummuu, nousee kuu, ei polun päätä näy. Yöhön matka käy, kuin suuri muori elämämme on. Laki on kuin unelmamme, jonka meistä harva tavoittaa. Ylöspäin me taivallamme, matkan määrän itse päättää saa. Kukkulalta kukkulalle, matalalta korkealle, irti maasta kohti kauniimpaa. Kuin suuri vuori elämämme on. Ja spiraalina tiemme kiertyy. Hei, paina vielä askel, on vain jano elämään. Taivaan sinen vuoran laki heijastuu. Uupu askel, tumpu ilta nousee kuu. Ei polun päätä näy, yöhön matka käy. Kuin suuri vuori elämän. Nonni, kuules. Ritva Oksin. Avain onneen. Mikä näistä on avain onneen? Sä voit merkata kynällä tai mä voin painaa peukalolla siihen ja tuommoinen mansikkahilonen jälkeen. Avain onneen. Ja tänne merkittiin heti. Ja nyt sitten. Kyllä. Esko. Ja hieno vastaus. Tuttu juttu 10 vuotta. Ja jännitys on äärimmillään. Miten käy pariskunta Roine? Anteeksi, Jalonen Roine. Yhteiset harrastukset, taito riidellä oikein, kahdenkeskeiset keskustelut, toisen erilaisuuden hyväksyminen. En mä tiedä, mitä Ritva on vastannut, mutta mä laitan ton. 10-vuotis tuttu jutun loppuhuipennus saa niinkin surullisen päätteen, että he voittavat ulkomaan matkan. Oikein! Nääkin muuten väärin painaa kuka. Sehän on siinä. Onneen. Paljon kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Miten tää nyt näin meni kaikille? Näihin kuviin, näihin tunnelmiin juhlitaan taas 10 vuoden päästä. Ja olkaa varoja. Kakut, varokaa. Kakuttaja iskee koska tahansa. Aivan. Ensi torstaina tuttu juttu. Missä helvetissä? Ei hemmetissä se tollo oikein on. Tollo! Missä tärpätti on? Lähetään tärpätillä. Ensi torstaina Matti Tuominen. Täällä tärpätti. Kiitos.